Hei ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Olen todella pahoillani siitä, että ei videoita ole tullut pitkään aikaa. Pari päivää töitä ja pari päivää kotona ihan näin tekemättä muutakaan. Niin videot on jäänyt olemaan temmatella tatolla. No, teidän tulee muutat. Mä ajattelin tekemäni näin projektin tai jonkun. Ja se on uudet kanavat tulee uot ja jotain vaiheet. Mä en ole ihan varma, että avaanko mä vanhoja kanavia vai en. Ja ensi viikolla pitäisi olla mulla vapaata töitä pari päivää ja vaan loman takia. Joku itse oikein loman takia. Siitä tulee sitten syyt lomatta eilainen video. Siinä kun mä olen lomilla, koska sit tulee. Ja heti kun mä olen oikeasti upannut nää kanavalleni, niin mä tuun todellakin muokkaamaan niitä vanhempia kanavia, jotta sillä on vaan mahdollisuutta. Sitten mä ehkä teen ne toiset uudet kanavat. Siinä kettää joku pari päivää. Ja mä oon ihan todellakin sitä mieltä, että mä en ehkä taa niitä tehtyä ihan vaan näin. Siitä kettää pari päivää ja ensi viikolla luultavasti tulee videot, koska mä olen lomilla. Ja mä lupaan pitää kanavani pystyttä ja riman korkealla. Tänään tulee kyllä videot vielä pihalta, että kanava taitaa kasvaa. Ja tää nykyinen kanavat. Ja sitten ne alkuperäiset vanhemmat kanavat, niin mä tuon ne takat. Mä katon keinon, että miten mä tuon ne takatin. Ja vähän muokkaan niitä. Ja sitten mulla on ollut yksi blogikanavakin. Ehkä mä palautan den takatin. Mutta jos ei ole mahdollista, niin mä teen uuden. Sitten mulla pitäisi olla näitä pelikanaviakin tuolla ja näin edespäin. Mutta joo, tää kotonakin on niin hiljatta, niin tai tehty aika lailla tämänkin kompilaation. Tämän videon loppuu ja näin edespäin. Ja sitten tänään mä uppaan ne videot ja kanavalleni. Ja sen jälkeen mä tuun menemään tekemään jotain omia juttuja. Niin totta kai mä syön ihan kohta, kun mä olen tehnyt toiten tämmöten videon. Ja sen jälkeen mä vaan oon mun sängylläni ja teen juttuja. Omia temmotia. Ja sitten totta kai mä oon tätä mun pöydän äärellä. Ja illalla tulee video. Varmaan. En ole ihan varma, mutta toitinaan saa nähdä. Ja tää päivä on mennyt aika nopeasti, jos miettii. Mutta joo. Mä teen äkkiä toiten videoja. Uppaan nää mun kanavalleni. Ja jos tykkäätte nähdä toitenlaisia videoita muuta ja ihan pian pihalta. Kun mä olen hetken levännyt mun ääntä, niin mä voin teidän oikein pihalta tehdä videon. Mutta jos haluatte nähdä ei-laitia videoita muuta, niin tykäkkäimen tätäkin videotta. Kommentoikaa alla olevaa linkkiä, mitä olette seuraavilla videoilla näkevät. Ja mitä tahansa. Ja kommentoikaa alla olevaan. Sinne. Ja tykäkkää ihmeet ja klikatkaa sitä kelloa, että ette unohda mitään uutimpia tai vanhempia videoita, mitä muuta on tuotta. Ja tykäkkää ihmeet tätä videota. Mutta me nähdään seuraavata videota, kertaa. Moikka moi!